Ei saatana. Onko tuossa on toinen nainen? Toinen tyttö. Ei mä ikinä tota ennen. Mitä tekee? Siis mä en näe sitä. Mä en näe sitä. Sä oot ainoa, joka tän näkee. Joo, tää on räkkini jostain. Mitä vittu tapahtuu? Oliko se toi? Okei. Vittu toi oli. Ei vittu! Vittu, missä sä olet? No vittu juokset vaan. Tälleen vaan. Osaaks jätkät laulaa Doremipa Solatio? Doremipa Solatio. Ei, nyt meni aika vittuiksi kyllä. Doremipa Solatio. Aina alakoulussa piti laulaa Doremipa. No niin, osaaks Veikko? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Doremipa Paso... Ei, nyt meni vittuiksi. Noin, joo, no niin. Se on tuo yläkerros. Joku on heittänyt brekit tänne. See you on the other side. Arvaa. Tässä se on. Se kipittää taas. Mäkin tuun! Se huusut, että mäkin tuun. Jeesteri tulee ripposta! Täällä on kuntoa. Sieltä ei juoksee edelleen. Kui vitun paljon sulla on juoksusta mennä? Mä tuun koita navigoida sinne. Joo, nyt mä löysin sen. Tää on helppo reitti. Mikä vittu täällä? Oh shit! Ei vittu! Täällä on... Ei saatana. Mitä mulle kävi? Me ollaan cooked. Oh shit. Ei, minä on ollut se, joka kertaakaan ollut. Oh, mikä fortification täällä on? Koiralle. Oh shit! Fuck my nigga. Ei kun... Mä vaan lähden speedillä kattoo. Ai menet speedillä kattoo. Mitä faileja mulla on? Pedofaileja. Täh? Hyi. Semmosen tempun sitten teit. Tuu. Täällä on vähän krääsää, mulla on kädet täällä. Voi vittu. Ei mitä. Ei vittu, täällä on tumperi. Mene saatana. Juokse vittu. Mene. Silleen, että Aina se... sanot toi on ihan Tissi tiistai. Tää on meta. Tissitiistai. Veikolla ei paljon vissiin ollut tissitiistait. Wow. Jätkät vittu ihan omit maailman. Kiitos kun katsoit videon.